kunhan nyt automerkkejä, vaikka kuinka paljon malleja on. Miksi just musta? Varmaan ulkonäkö on yksi se, että kyllähän toi 60-luvun klassinen Mustang. Niin... Ei jumalauta, ei voi olla totta, ei näin vaan. Tässä on yksi kierros, mä en oo ihan varma, että okei. Se hajoo jo, se menee pahemmaksi vaan.